Hyvää aamupäivää minunkin puolestani ja terveisiä tuolta Kanta-Hämeen pääkaupungista Hämeenlinnasta. Ja minun tarkoituksena on kertoa teille siitä, että mitä me olemme asiakasohjauksen, palveluohjauksen saralla ehtineet siellä tehdä. Meillä on siellä keskitetty asiakasohjauksen toimintamalli ja kerron siitä, että mitä se meillä tarkoittaa, miten meillä ne prosessit siellä menee, miten siellä on asiakas mukana ja miten me sillä omalla mallillamme pystymme keskitetysti seuraamaan sitä, että miten ne meidän tekemät toimenpiteet ovat asiakkaalle ennen kaikkea vaikuttavia. Meidän maakunnassa, kuten varmasti kaikkialla muuallakin, tehdään tällä hetkellä maakunnallista sote-uudistamistyötä. Ja tällä viikolla meidän palveluohjauksen työryhmämme maakunnassa on päättänyt esittää meillä jatkovalmisteluun oman kaapomme, ja meidän maakunnan kaapo perustuu tähän Hämeenlinnan keskitettyyn toimintamalliin. Eli tästä me lähdemme sitten jalkauttamaan ja juurruttamaan tätä mallia siellä meidän maakunnassa. Toimintaympäristöstä meillä kerron muutaman taustatekijän kautta. Hämeenlinna on perinteisesti ollut hallinto- ja koulukaupunki. Julkinen sektori on siellä ollut hyvin vahva. Myös kulttuurikaupunkina tunnetaan. Mutta tämä julkisen sektorin osuus, niin sehän siellä on laskenut niin kuin monessa muussa kaupungissa. Ja ihan kaikkia korvaavaa uutta toimintaa ei ole ehkä saatu. Tuo Tilastokeskuksen väestöennusteen mukainen käyrä tuolla, joka kertoo siitä kokonaisväestöstä, niin se ei ole noin jyrkässä kasvussa kuin tuossa näyttäisi. Itse asiassa tämän vuoden aikana maakunnan kokonaisväestömäärä on kääntynyt laskuun, samoin Hämeenlinnan kaupungin. Sen sijaan Hämeenlinna on tunnettu tällä hetkellä siitä, että ikääntyneitä paluumuuttajia tulee ja ylipäätänsä pääkaupunkiseudulta muuttaa eläkeläisiä Hämeenlinnaan. Hämeenlinna on hyvin saavutettavissa oleva kaupunki ja palveluvalikko on hyvä. Mutta meillä myös näiden korkeimpien ikäluokkien sekä määrä että suhteellinen osuus on kasvamassa, erityisesti yli 85-vuotiaiden osalta, joka vaikuttaa sitten sinne esimerkiksi muistisairauksien yleisyyteen. Palvelurakennetta Hämeenlinnassa on systemaattisesti kehitetty, pyritty muuttamaan meillä käytännössä vuodesta 2009, jolloin meillä oli kuntaliitos. Ympärivuorokautista hoivaa tässä on sekä tehostettu palveluasuminen että laitoshoito, pyrimme saamaan alas. Siihen on tehty systemaattisesti muutostyötä, vanhainkoteja lakkautettu ja tilalle sitten saatu modernimpia uusia asumisympäristöjä. Ympärivuorokautisesta hoivasta 60% on meillä ostopalveluina. Ja sitä kautta me on oikeasti saatu niitä uusia ympäristöjä. Yksityispalvelun tuottajat ovat vastanneet kiinteistöjen rakentamisesta, jolloin se ei ole tullut sitten rasittamaan kunnan taloutta. Samassa suhteessa, kun ympärivuorokautisen hoivan määrä on meillä laskenut, niin valitettavasti kotihoidon määrä ja osuus ei ole kasvanut. Se on meillä selkeä kehittämisen kohde ja meillä palvelutuotanto tekee paljon siinä työtä. Omaishoito on ollut viimeiset pari vuotta meillä painopistealueena ja se tuottaa tulosta. Siinä meillä määrät ja osuudet ovat selkeästi kasvaneet ja omaishoitajien sekä hoidettavien käytössä olevat palveluvalikot monipuolistuneet. Hämeenlinnassa on todettu, että meillä asiakasohjaus on strateginen yksikkö. Ja se on sille meidän omalle toiminnalle tärkeä toteama. Eli organisaatiossa nähdään, että meillä tehtävä työ on tärkeää ja vaikuttavaa. Täällä jo tänään kerrottiinkin, että kuinka suuria rahavirtoja myös sen asiakasohjauksen kautta kulkee.
Meillä tämän keskitetyn asiakasohjauksen mallin kehittämiseen on tähän mennessä käytetty 5 vuotta. Eli se ei ole nopeaa toimintaa, miten niitä toimintamalleja saadaan muuttumaan. Hämeenlinnassa palvelujen järjestäminen ja tuotanto erotettiin toisistaan siinä vaiheessa, kun 2009 meillä oli iso kuntaliitos. Hämeenlinna ja 5 maaseutumaista kuntaa yhdistyi uudeksi Hämeenlinnaksi ja samalla sitten otettiin tämä tilaajatuottajamalli käyttöön. Palvelujen järjestäminen pyrittiin saamaan myös iäkkäille kuntalaisille monituottajamallilla. Eli silloin saadaan paremmin sinne palveluvalikkoon mukaan niitä järjestöjä, yksityisiä palveluntuottajia oman julkisen tuotannon lisäksi. Näillä kaikilla liittyneillä kunnilla keskenään oli erittäin erilaiset tavat järjestää niitä palveluita, palveluohjausta, hyvin erilaiset palveluvalikot. Paljon oli kotipalvelu, kotihoito keskeistä toimintaa. Ja nämä myöntämisperusteet poikkesivat hyvin paljon toisistaan. Silloin sitten lähdettiin ajattelemaan siitä, että tämä homma saadaan paremmin hanskaan, jos otetaan tällainen keskitetty organisointi tähän asiaan. Ja vuodesta 2010 asti on alettu muodostaa keskitettyä asiakasohjausta. Ensin se toimi meillä siellä palvelutuotannossa osana kotihoitoa. Mutta aika pian huomattiin, että se oli ehkä väärä paikka, varsinkin kun ajateltiin sitä tavoitetta siitä monituottajamallista. Niin sen vuoksi se siirrettiin tilaajaorganisaation puolelle 2011, ja sen jälkeen se on toiminut sitten hallinnollisena omana yksikkönä. Ensimmäiset kehittämisen vuodet menivät kyllä siihen, että saatiin henkilökunta eri organisaation osista kerättyä yhteen paikkaan. Saatiin yhteiset tilat, saatiin laitehankintoja tehtyä, oltiin näiden tämmöisten käytännön asioiden äärellä. Hämeenlinnassa, niin kuin Kanta-Hämeessä maakuntanakin, on tehty paljon kehittämistyötä ikäihmisten palveluiden osalta. Meillä on ollut tukena siellä muun muassa Väli-Suomen ikäkastehankekokonaisuus, sen 2 vaihetta, ja vanhuspalvelulain toimeenpanohanke, ikäpalohanke. Sisällöllisen kehittämisen vaihe on ollut sitten 2013-2015. Ja silloin me on käyty läpi, mitä meillä on palveluneuvonta, miten sitä annetaan, missä sitä annetaan. Avattu kaikki palveluohjauksen avainprosessit, saatu luotua yhteneväinen palveluohjauksen toimintamalli, henkilöstön osaamisen varmistaminen, edelleen vedän 3 viikon välein 1/2 päivän työpajan koko palveluohjauksen henkilöstölle. Kertaaminen on äärettömän tärkeää. Rajapinta-asiakkaiden palveluohjaus erityisesti vammaispalveluasiakkaisiin, aikuissosiaalityöhön, koko ajan keskiössä oleva asia. Ja yhteistyö avainkumppaneiden kanssa, erityisesti meidän palvelutuotannon kotihoidon kanssa. Ja tavoitteet meillä taustalla tulee toki vanhuspalvelulaista ja laatusuosituksesta. Ja mikä tilanne meillä nyt on? Meillä palveluohjausta tekevät ammattiryhmät ovat palveluohjaajat, omaishoidon koordinaattorit ja sosiaalityöntekijä. Kaikki tekevät palveluohjauksen samoilla työkaluilla, riippumatta siitä, että mistä asiakasryhmästä on kyse tai mikä palvelu edellä asiakas on meitä lähestynyt. Aina palataan sinne lähtöpisteeseen ja aloitetaan se palvelutarpeen laaja-alainen selvittäminen, ellei ole selkeästi kyseessä neuvonnallinen asia. Kaikki tekevät nämä prosessit samassa järjestyksessä samoilla työkaluilla. Kaikki
ikääntyneisiin asiakkaisiin liittyvä päätöksenteko on keskitetty meille. Missään muualla ei tehdä ikäihmisiin liittyviä päätöksiä. Ei palvelupäätöksiä eikä asiakasmaksupäätöksiä. Sitten meillä oli ongelmakohtana se, että asiakkuuksia saattoi vähän erilaisista putkista alkaa. Ja silloin, jos tuli eri putken kuin meidän putken kautta, niin asiakkaita saattoi jäädä vähän roikkumaan. Mutta nyt ihan riippumatta siitä, että mitä putkea pitkin asiakas on palvelujen piiriin saapunut, niin hänelle tehdään viimeistään kuukauden kuluessa laaja-alainen palvelutarpeen selvittäminen. Sitten muutama sana meidän asiakasohjauksen henkilöstöstä ja koulutustaustasta. Meitä on kaikkiaan asiakasohjausyksikössä tällä hetkellä 23 työntekijää. Palveluneuvojia lukuun ottamatta kaikki ovat virassa olevia henkilöitä. Palveluneuvonta meillä on myös keskitetty. Asiakkaille on yksi palveluneuvonnan numero, johon asiakasomainen ikääntynyt kuntalainen voi soittaa. Numero on 9-16 arkipäivisin auki. Toki on muitakin kanavia, mutta yksi keskitetty numero. Meillä on Hämeenlinnan kaupunki jaettu 5 palveluohjauksen alueeseen, jolla on vastuulliset työntekijät, 1-2 palveluohjaajaa. 9 yhteensä, 1 pitkäaikaishoivan ohjaaja, 1/2 päivätoiminnan koordinaattori, 1 mielenterveyskuntoutujien palveluohjaaja, 2 omaishoidon koordinaattoria, 1 sosiaalityöntekijä, 5,5 palvelusihteeriä ja minä päällikkönä. Meillä, niin kuin näkyy tuosta koulutustaustasta, niin meillä on hyvin moninainen joukko siellä. Monialaista osaamista löytyy. Tuon lisäksi meillä on käytettävissä 1/2 fysioterapeutti. Näistä paremmin löytyy tuolta nettisivuilta, kuka haluaa sitä tarkemmin katsoa. Ja olemme siis kaikki yhdessä tilassa Hämeenlinnan aivan ydinkeskustassa. Kun me puhumme meillä asiakasohjauksesta, niin me puhumme siitä kokonaisuudesta, mihin sisältyy myös tuo hyvinvointi ja terveyttä edistävä neuvonta. Kun me puhumme palveluohjauksesta, me tarkoitamme sitä osaa, joka alkaa siitä palvelutarpeen laajallisesta selvittämisestä ja sinne käytännössä asiakkaan loppuun, hänen palvelutarpeensa loppuun asti. Hyvinvointia ja terveyttä edistävää neuvontaa tosiaan antaa ne 2 palveluneuvontaa ja me kaikki kohdatessamme ikääntynyt henkilö. Palvelutarpeen laaja-alainen selvittäminen, niin siinä meillä on tukena RAI-screener, toimintakyvyn mittauksen osalta. Ja palvelutarpeen selvittämisvaihetta tosiaan tekevät palveluohjaajat, omaishoidon koordinaattorit sekä sosiaalityöntekijä. Meillä palveluohjaajat tekevät hyvin haasteellisten asiakkaiden kanssa töitä. Ero sosiaalityöntekijään tähän vaativampaan gerontologiseen sosiaalityöhön on se, että sosiaalityöntekijällä on ne kaikkein vaativimmat asiakkuudet. Muutoin prosesseissa ei ole mitään eroa. On kyse kotona kotihoidon turvin olevasta asiakkaasta, on omaishoidon tuen turvin olevasta tai sitten tällaisesta hyvin haasteellisesta asiakkaasta. Prosessit tehdään aina samalla tavalla. Kattavaan palvelusuunnitelmaan kerätään ne kaikki palvelun tarpeet, mitä asiakkaalla on ollut, ja niihin ne avut ja palvelut, joilla niihin vastataan. Ja kerrotaan myös se, että kuka tekee ja mitä tekee. Onko se omainen, naapuri, järjestö vai sitten meidän palvelut. Palvelupäätökset tehdään tosiaan meillä ja palvelut aloitetaan meidän toimesta. Ja seuranta ja arviointi myös meidän toimesta. Tästä näkyy se, että miten prosessi kulkee siitä näkökulmasta, että miten siellä on työkaluna RAI meillä mukana.
Eli me emme tee päällekkäistä työtä kotihoidon kanssa, vaan meillä on aina se oma rooli ja näkökulma siinä prosessista. Nyt menen pikkasen nopeammin, jotta pääsen tähän meidän oma kehittämään malliin, miten me seurataan ja koordinoidaan, kun asiakkaat ovat siellä palvelujen piirissä. Ja tämä on ennen kaikkea siitä niistä asiakkaista, joilla on säännöllinen kotihoidon palvelu. Me olemme kehittäneet tällaisen ASSE-seurantamallin, eli asiakkaiden seuranta. Tämä lähti siitä, kun meillä on kahdessa tiimissä itse asiassa yksityinen palveluntuottaja, ja seurantamallia luotiin siihen, joka toimi, ja sen vuoksi se levitettiin myös omaan toimintaan. Eli tavoitteena on se, että systemaattisten kuukausipalvereiden kautta pystytään keskustelemaan asiakkaiden tilanteesta, muuttamaan palvelutarpeista johtuen myös palveluvalikkoa. Ja palaverit vievät noin 1,5 tuntia per tiimi per kuukausi. Siellä käydään läpi asiakkaiden tuntikehysmuutoksia, mistä ne johtuvat. Seurataan asiakkaita aina 2 kuukautta. Tilapäisen kotihoidon asiakkuudet käydään läpi, päättyykö asiakkuus vai jatkuuko säännöllisenä vai jotain muuta. Tarvittaessa hoitoneuvottelut, jos on sellainen, johon tarvitaan palveluohjaajaa mukaan. Pitkäaikaishoivan vaaravyöhykkeellä olevat asiakkuudet, niihin meillä on vielä palveluohjaajilla sellainen tarkempi SAS-koordinointi ennen pitkäaikaishoivan hakemista. Lyhytaikaispaikkatarpeiden arviointi. Onko lyhytaikaispaikan tarve vai lisätäänkö, monipuolistetaanko sitä kotiin muuta annettavaa palvelua? Sairaalajaksolta kotiutuneet, he ovat meillä tarkkailussa. Heille me yleensä annetaan aina 8 viikon tehostettu kotikuntoutuksen jakso siihen kotiutumisen tueksi. Näitä asiakkaita ja tämän kotikuntoutuksen onnistumista seurataan. Seuraamme myös herkällä korvalla näitä, jotka ovat siellä pienillä avuilla, pienillä tuntikehyksillä. Onko se kotihoidon tarve aito? Jos on, pitäisikö mahdollisesti lisätä? Erittäin hyvä mittari. Meillä on kuukausittain saatavat turvapuhelinhälytysten raportit. Sieltä tulee näitä paljon soittajia ja heille tehdään palvelutarpeen laaja-alainen selvitys. Näihin ASSE-palavereihin osallistuu alueen palveluohjaajat, tiimistä sairaanhoitajat eli tiimivastaavat. He ovat keskenään sopineet kuka. Ja sitten aina asiantuntijajäseniä sitä mukaan, mitä asiakkuuksia siellä kuukausikokouksessa on esillä. Tarpeen mukaan. Ja kaiken tämän toimintamme tavoitteena on se, että meidän iäkkäät asiakkaat saisivat oikea-aikaiset ja tarvetta vastaavat avut ja palvelut niin, että ne ovat asiakkaan näkökulmasta aina toimintakyvyltä vaikuttavia, mutta myös kaupungin organisaation näkökulmasta taloudellisesti kestäviä ratkaisuja. Tässä lyhyesti meidän mallista ja vastaan mielelläni kysymyksiin. Kiitoksia. Kiitos. Tämä oli oikein selkeyttävä esitys todella vaikuttavasta kehittämistyöstä. Ja niin kuin nähtiin, että se ei ole aina niin nopeeta. Ja se on ihan hyvä muistaa ja hyväksyä, että siihen vaan menee aikaa. Mutta hyvää ei saada niin kuin hätiköimällä, vai mitä? Näin on. Joo. Olisiko kysymyksiä? Katriina Niemelä Oulusta. Kiitoksia todella hyvästä esityksestä ja tosi pitkälle olette jalostaneet ja kehittäneet tätä mallia. Semmoinen kysymys, mikä mulla heräsi, niin oletteko miettinyt tässä seurannassa, kun olette tosi paljon satsanneet tähän näiden kotihoidon, säännöllisen kotihoidon asiakkaiden tai näiden palvelujen piiriin tulevien asiakkaiden seurantaa, niin oletteko miettinyt, että miten seurataan niitä asiakkaita, jotka eivät vielä siinä palvelutarpeen arvioinnissa ohjaudu sinne varsinaisesti kotihoidon palvelujen piiriin? Joo, hyvä kysymys.
Ojoin tuossa monta aikaa, kun huolestuin tuosta, kun tuo kello kävi niin nopsaa. Elikkä silloin, jos asiakkaalle ei synny säännöllisen kotihoidon palvelua, mutta muita apuja ja tukia ja kevyempiä palveluita, hänelle tehdään aina tuo kattava palvelusuunnitelma, joka liitetään hänen asiakastietoihin asiakashallintajärjestelmään. Palveluohjaajilla on seuranta, että jos ei muutoin aikaisemmin henkilöstä kuulu, niin vuoden päästä tehdään sen kattavan palvelusuunnitelman tarkistus meidän toimesta. Ja jos asiakas on tosiaan siellä säännöllisen kotihoidon piirissä, ja jos hänellä ei ole sellaista akuuttia muutosta, että hän pääsisi tuohon kuukausiasiakkaiden listalle, seuranta-asiakkaiden listalle, niin kotihoito tekee heille sitten tarkemman selvittämisen puolen vuoden välein. Ja meillä on myös sitten ihan tällainen manuaalinen lista niin sanotuista huoliasiakkaista, jotka esimerkiksi ovat näitä palveluista kieltäytyjiä, niin meidän palveluohjaajat sitten säännöllisen välein rimpauttaa heille päin, että miltä siellä kotona näyttää. Eli kyllä me pyrimme pitämään sekä että asiakkaista tai ikääntyneistä henkilöistä huolta. No niin, Matti Mäkelä. Entäs se toinen pää, se, että on ohjattu, on järjestetty, on tehty. Lasketteko te onnistumisia, tavoitteiden saavuttamista? Meillä on tietynlaiset seurantamittarit, jos tarkoitit sitä, että miten me työssämme onnistumme. Se, että me seurataan nyt sitä, että kun on palveluohjaaja käynyt tekemässä tuon laaja-alaisen palvelutarpeen selvittämisen, kuinka kauan siitä menee, että asiakas on siellä pitkäaikaishoivassa, me pyrimme sitä aikaa pidentämään. Se on sellainen yksi. Ja nyt ihan semmoinen selkeä onnistuminen tähän teemaan liittyen on se, että jos asiakas alkaa kotona puhumaan tai omainen, että nyt pitäisi päästä pitkäaikaishoivaan, niin meiltä palveluohjaaja lähtee heti tekemään tätä SAS-koordinointia. Siihen on oma sabluuna, millä käydään läpi, että onko kaikki kotihoidon toimet tehty, onko kaikki kuntouttavat toimet tehty ja mitä vielä voitaisi tehdä. Ja sitten me seuraamme niitä asiakkaita, joille on tehty tämä SAS-koordinointi. Kuinka kauan he pysyvät vielä kotona, ennen kuin sitten oikeasti ollaan siinä vaiheessa, että se SAS-hakemus on ja pitkäaikaishoivan päätös on. Sillä on ollut aivan selkeä pysähdyttävä vaikutus siihen pitkäaikaishoivaan siirtymiseen. Loistavaa. Siis onnistuminen on se, että ei siirrytä pitkäaikaishoivaan, vaan tarvittaessa sitten vaikka hautaan sieltä omasta kodista. Muun muassa. Toisenlaisia tavoitteitakin on, ja yksi alue on se, jossa asiakas, henkilö ja hänen läheisensä itse on osallisena määrittämään sen, mihin tällä pyritään. Ja se voisi olla ainakin tämmöisenä ajatuksena haaste, että asetetaan positiivisia tavoitteita. Tämä on hyvän elämän asia, jota tavoittelemme, ja sitten 3 kuukauden kuluttua merkki ruutuun onnistuimme. Esimerkiksi 60%, ja se voisi olla jo hyvä tulos. Joo. Tuossa vaiheessa, kun palvelutarpeen laajallinen selvittäminen tehdään ja kattava palvelusuunnitelma tehdään, niin pyrimme, no asiakas on aina läsnä. Me emme hoida asiakkaan asioita niin, että hän ei olisi läsnä. Hän pystyy tavalla tai toisella osallistumaan, olemaan osallisena. Ja pyrimme myös saamaan aina sinne jonkun läheisen tai omaisen myös mukaan. Ja me olemme kehittäneet itse sellaisen oman palvelusuunnitelmalomakkeen, johon kirjataan ne asiakkaan omat voimavarat aina, ja aina se, mitä siellä itse tehdään tai mihin sillä omalla toiminnalla myös pyritään. Siihen kattavaan palvelusuunnitelmaan kirjataan myös se riskisuunnitelma, jos tämä ei menekään niin kuin on toivottu.
Kiitos. Meillä on vielä yksi kysymys. Joo. Leila Eklöv ja Porvo. Meitä kiinnosti tämä, kun sä sanoit, että sosiaalityöntekijälle ohjautuu nämä kaikkein haasteellisimmat asiakkaat. Niin millä tekijöillä te seulotte ne kaikkein haasteellisimmat sieltä seasta? Nyt en hoksannut ottaa sitä taulukkoa mukaan. Meillä on semmoinen pieni aputaulukko. Siihen on niin kuin luokiteltu sillä tavalla, että minkä tyyppisiä toimintakyvyn vajeita asiakkaalla on ja kuinka paljon hänellä niitä on sen ensikontaktin perusteella. Meillä on ensikontaktiin myös sellainen sähköinen työkalu. Jos näyttäytyy siltä, että asiakkaalla on kotonansa läheistensä kanssa asumisoloissa häätöuhkaa muuta, talouden kanssa, on päihteiden kanssa, on mahdollista väkivaltaa, on paljon tämmöisiä haasteellisia asioita, niin silloin se on sosiaalityöntekijän asiakkuus, ja asiat ovat sellaisia, jotka vaatii pitkäkestoista työtä, niin silloin se on sosiaalityöntekijällä. Sosiaalityöntekijä ja palveluohjaaja hyvin usein meillä tekevät yhteiskäyntejä. Eli sosiaalityöntekijää ei myöskään jätetä yksin. Kiitoksia. Tästä varmaan saat kysymyksiä lisää tuolla tauoilla ja voitte napata hihasta. Tämä on mielenkiintoista ja moniulotteista.